ohjauspyörä. On betonista tehty. Betonia. Betonia. Ah. Ja tää, mitä tämä on suomeksi? Tämä armeijan Harjaterästä. Joo. Että se on... Tuullakin on sitten se harjaterässä. Joo. Mulla on 4 erilaista ohjauspyörää. Joo. Alaosa betonia. Aika hienosti on kilo. Kaikkea se on tää pientä. Sitten Ei ole, onko sähköhommia katso, mikä tänne tulee? Hei Pierre! Hei. Tässä on nuo pyyhkiöt. Pyykkiä. Tulee tuo 5 pientä juosta tuo, Joo. mitä työntää sen pyyhkiön. Näin vartti. Kiilutetaan meitä vähän. Kaikkia itse tehtyjä erikoisuuksia. Mukava tehdä tuommoisia vähän konstia saakkia. On sulla vielä paljon työtä? Menee pari iltaa. Onneksi on pitkä viikonloppuinen. Kaikki osataan on ja kaikki on mahdollista. Aivan. Te tarvitse kuin kasata. Niin, mutta on siinäkin vielä on. Mene. Se tarvii aina kaveria sillä, että ottaa vähän päästä kiinni. Sitten tuo mikä tuo verkko vai mikä tämä on. Se tulee tuulasi eteen. Joo. Niin mikä on toi Ilmaritila niin kuin ennen ollut. Ja sitten tämäkin on ollut. Mä en tiedä, oliko tämä silloin viimeistä. Uusi tämä takaosa, mikä on vähän pyörissä. Joo. Projektorivalo heitiin ja... Sehän tulee sitten semmoinen lasikuituinen näin. Keltainen kuori. Ehkä. Sitten se on aika puhas nykyään. Ja tämä tulee sitten Boulevard Isabella vuosina 59. Siitä otin malli. Ja liimasin sen siihen. Onko se liian siveä? Siinä on tämmöinen pyykkiä. Se tulee näyttämään. Täällä ne jousit on sitten. Joo. Joustaa noin. Prototyyppi. Sen takia mä vähän nyt nurkkapaikkaa, kun siihen saa enemmän niitä. Mitä? Tääkin on sementtiä. Tääkin on sementti. Betong. Betong. Mikä? Niin se